No niin, morjesta vaan kaikessa Box Plays täällä. Ja pelaamassa Minecraftiin. Tällä kertaa tämmöisellä servulla, kun Prison Amse, en mä muista, niin tää on yhden jutun myötä Journal of Us. Niin se on sen servu, tässä on tän Ovneri ja on muitakin Ovnereita, mutta pelataan nyt täällä. Mä oon vähän kipeä, et mä en jaksais puhua niin kovaa sillä, et eiköhän mä ruveta vähän vetelee tänne. Jaa, se oli kiva. Mä luusasin mun vitsin jutun. Et sä? No? Ei sille voi mitään. Mennään näille maille takas. Mä en ihan ajatellut, että mä olisin tehnyt tolleen, mut ollaan eron niin kiva. Mutta mä aloitin tän jutun eilen. Mä en oo vielä tehnyt tästä paljon mitään. Jos te haluatte tästä semmosen ns pienen sarjan, niin mä voin tehdä kyllä tästä. Mä tein nyt tästä sen takia video, koska ei ollut muuta tekemistä. Koska mä oon kipeä. Tää on silleen kipeä. Vähän kurkkuu kipeä. Muuta. Niin. Mä vittin nyt mitään hirveetä vitsi 5 tunnin videotarpeet tekee, koska siinä menee liian kauan. No niin, jes. Niin. Tää on vähän niinku tämmönen gameplay, että vaan katsotte, että tää on tämmönen gameplay, mä tässä vaan pitää joks puhua, niin. Tää ei koi live streama, mutta ei se haittaa. Niin, mä en tiedä, tulee sitten striimei vähän aikaa, koska mulla on muutakin menoa vaan. Niin, joku tulee kyllä, tai jos tulee kyllä Pokemonia, mutta ei nyt. Ei vaan nyt. Sitten jossain välissä, kun mä oon parantunut. Itse asiassa mä saatan tehdä tänään vielä tosi video tosta Clash Royalesta, kun mä pelaan sitä. En puhu puhelimella, mä tällä. Itse asiassa mä saatan tehdä jotain muuta. Ehkä bluesteita. Niin. Lopeta. No niin.
Just työtä. Den tuo. Edita alveo gamin. Do you se ei ole deadit, kun se on bedit. Niin. Mä nyt puhuin ton yhden tyypikoon tossa vähän silleen, lähtin sen chattimesta, että yleensä se on hiljainen, mutta koitan olla niinku semmonen, että mä en oo mikään hirveä kalakäyttö. Vitsi nyt tuu taas. Pois. Mä sanoin jo. Away. Varmaan katsotaan paljon vähän ostaa ruokaa. Varmaan ostaa mennä leipä. Mennä ostaa leipä. Jossain vaiheessa tulee kyllä ehkä munkkaamista. Mutta ei nyt, mä en voi vielä tehdä sitä. Ja mä en tiedä vielä. En mä ei mitään. Mä aion sitten ehkä tehdä video silloin, kun Jeremy Asf striimaa, niin mä aion silloin varmaan tehdä video, mutta en nyt vielä rupea, koska ei oo vaan mitään vitsin tekemistä. Vittu vitsi! Mä työnnän sut alas sekin Shrek. Shrekity deck. Lol. Oh. No niin. Tervetuloa sinne spawnille. Ei täällä jaksaa olla sekuntiakaan. Tää on pilviä yläpuolella. Tuo on kun veitsen leijova saari. Epäreijo. Jalo. No niin, noin. 2K.
Ei. Ei. Noin. Paljos muuten, niin mä ostan kuitenkin sitä ruokaa. Ostetaan leipää. Leipä on ihan hyvää. Niin, missäköhän se on se? Mä muistan enemmän, että mä olin se edes puhumassa. Wii. Otetaan. Mitäs sulla onkaan täällä kaikkea? $1 million. I don't know. Beep. Itse asiassa voisin tehdä semmosen videon, missä pelaa jotain ja sitten kun mä saan tuon Game Capturen, niin sitä tulee kyllä FIFA 17 videoa. Mä just eilen ostin se. Niin. Täis kysyä joskus jossain vaiheessa joltain, että voisiko tehdä paremmin intro. Ja jos tekee mulle, niin mä kyllä annan. Mä annan propsit sillä YouTubettaja, joka tekee sen. Tai jos tekee edes niin sen propsit siitä. Ja voitte sitten käydä sen. Mutta ei vielä, koska ei ole vielä. Se lähettää tolle. Ois voitu mennä online. Mun mielestä se nimi on Freeze Leand. Jos on näin. Oi. Ei Freeze Leand poppa online. Joutu valmistaa. Otas tää. Upkeep on 10k. Price tiko ihan kokonaan. Sitten Big House 5,8 miljoonaa. Mitä? Mäkin jossain vaiheessa ostettu tän Small House, mut Transport Trevor Jämtön. Ja saimme Sure Render. Sitä noja eroorit tonne. Wii. Ole hyvä nyt niistä kohdasta. Toi on hauska, mutta toi tekee tässä. The last resort. Ajaa. Tulee jossain vaiheessa takas se Mindplexikin. Ja muuta. Voisi itse asiassa kohta tehdä uuden, mutta mä juokasin se vasta joskus illalla, koska mä vaan en vaan pysty. Ja niin. Niin, ja sitten vielä tykkäätte näistä, että tästä olisi sarja, niin the like button down below. Niin. Painakaa sitä tykkäysnappia, jos tykkäätte
Miten Minecraftista jostain muustakin voin tehdä videota. Mikäs voin tehdä. Jos te haluatte jostain puhelinpelistä videoa, niin aivan sama. Voitte lähettää puhelinpelejäkin. Ne voitte lähettää puhelinpelejä tai niinku niiden nimiä sinne alas, niin mä alkaa vaikka seuraava video. Nuo jutut, nuo pelit sieltä. Et jos sinne nyt niistä tulee 2. 1, en mä tiedä. Ja se vaikka joku ehdottaisi montakin, ei se mua haittaa. Mä voin kokeilla niitä kaikkia pelejä siinä. Niin. Mä en tiedä paljon tää video on kestänyt. Noin. Sehän ylsi korkealle. Seuraava video tulee varmaan olemaan semmonen hiljainen video, missä mä vaan pelaan. Mä en tee mitään muuta. Mä vaan pelaan. Niin se on varmaan semmonen video sitten seuraava. Mutta mä oon nyt pelannut tätä about 1,5 tuntia tätä peliä, koska ei oo muuta tekemistä. Koska okei, mulla on muitakin pelejä, mutta aika paljonkin muita, mutta mä en vaan jaksa. Jossain välissä tulee. No, okei, mä en sano. Te saatte päättää, mitä tulee. Voin pistää descriptioniin alas ehdotukset, tai niinku mun ehdotukset, mitä mä voisin pelaa seuraavassa. Voitte äänestää niistä, että mikä olisi paras. Että jos te haluatte vaikka jotain Trials Fusionia, mitä vaan mulle käy. Trials Fusion on yksi mun lempipeleistä, mutta odotetaan, me saadaan toi stacki. Ja tästä tulee vähän semmonen pienempi video, mutta pienempi video, mutta niin. Mä otan, että mua nyt toi stacki tos. Et mä saan myytyä. Vitsi. Ei pois. Tiedä milloin seuraava streamo, niin että mennään spawnille, odottaa sieltä, että me saadaan kaikkea kivaa sitten. Sen jälkeen mennään toiseen paikkaan ja sen jälkeen itse asiassa varmaan lopetellaan, en mä tiedä. Varmaan lopettelen tässä jossain vaiheessa. Mä heräsin 8, katon kello oli 8 ja sillä siitä on nyt 3 tuntia. Mä oon vieläkin väsynyt. Normaalisti mä herään joskus 6, mutta ihan sama jos mä ollaan koulussa 10 aamu, niin sitten
sitten mä ainakin herään kuudelta, koska mä oon tämmönen tyyppi, joka ei jaksa nukkua vaan. Että niin, sitä on komplet tonne. Ja boom! Fetsä! Vaikka lopettelen tämän videon sitten. Ja jos tähän, että mä voin näyttää tämän spawnin kokonaan teille. Mä pistän vaikka tän IP:n tänne descriptioniin. Ja saatte tulla itse pelaamaan tänne. Mä suunnilleen joka päivä. Melkein joka päivä. On täällä itse pelaamassa, niin voitte tulla. Niin. Tässä on tää juna, mihin te aluksi spawnaatte. Spawnatte siis tosta ei näköjään voi mennä. Ei voi. Niin te spawnaatte tänne, tonne päätyyn. Tuolla on mulla ei nyt zoomia. Mä en pysty näyttämään tonne päätyyn. Te spawnaatte. Sitten luotte noin kaikki. Te seuraatte noita nuolia, tuutte tänne. Just out here. Just out here. Sitten tässä on tää spawni. Tuolla on shoppi, mistä pystytään myymään kaikkia juttuja, kuten cobblestoneja. Sitten tuolla on questit, jota ei vielä ole, auktion, johon pelaajat voi myydä kaikkea kivaa. Sitten täällä on tää Carvan, en mä osaa sanoa sitä, mutta tämmönen, tässä on Transport Trevor, joka vie sut, kun sä painat siitä oikealla, siellä on mines, sitten pystyt menemään mine menuun, sitten pystyt menemään spawnille, housingin, outbackia ei ole vielä. Ja sitten Carvan Masterit sä pystyt upgradea sun wheelseja, elikkä sä pääset nopeammin. Oiks se silleen? Ja sitten sä pääset kans eri näille jutuille. Mulla tää on nyt 2. level, elikkä mä pääsen 2 tohon juttuun. Mä muistan mikä sen nimi oli. 2 mainii. Sitten tässä on storage, stockpile ja infirmary. Voi sanoa, että storage your personal storage. Stockpile holds your mined materials. Infirmary heals you up when you die. Ja sitten sä oot täällä. Sitten tänne, kun sä oot mennyt, sä spawnaat semmoiseen hiekkapaikalle. Sä pystyt pistämään tänne. Sulla on 4 slottia alussa aina. Sulla on iron, tai sulla ei oo mitään siellä. Sitten sulla on 1 slotti tuolla, mitä ei voi varastaa. Ja sitten tässä on kitti, joka on aina alussa on basicki kaikilla. Tässä meet ostaa kittei vaan tonne. Se on jo ihan hyvä, jos sulla toi basic kitti on ihan ok jo. Se ei oo mikään huono kitti. Mä ainakin tykkään sit basic kitistä. Vaikka mä tykkään kyllä enemmän sheriff kitistä, mutta no, me varmaan lopetellaan tää video tähän, että kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte, me nähdään seuraavissa videoissa. Se ei oo vielä moi, vaan se on moi moi.